Niin mulla on tässä haastattelussa Classic Bodybuilder Junnu Sarjan Leo Karttunen. Leo, mitäs aamun kisat meni? Ihan omasta mielestä ihan jees. Ihan jees. Lavalla oli ihan mukavaa, eikä ei jännittänyt enää eikä pelottanut. Ja vertailussa olisi ollut mukava olla vähän enemmänkin, mutta huomenna sitten. Finaalipaikka kuitenkin tuli. Niin ja sehän on tärkeintä kuitenkin. Se on nyt tässä vaiheessa tärkeintä. Joo. Miten sun kunto ajottu? Ootko tyytyväinen siihen? Tuleeko huomiselle vielä jotain muutoksia? Tänään oli vielä pikkusen nesteinen kunto, mutta ihan muuten kyllä aika hyvä. Muuten ihan omasta mielestäni on tyytyväinen, että vähän kuivatellaan vielä finaaliin, niin kyllä se siitä. Millainen kokemus tää dietti on ollut? Väsyttävä, nälättävä. Ei loppupeleissä kuitenkaan mikään ihan järjettömän raskas, mutta mutta kun en ole koskaan aikaisemmin dietannut, että kesädietti oli ensimmäinen, niin kyllähän se vähän otti voimille. Mutta hyvä kokemus kuitenkin. On joo, siis, ja kaikki mahdollinen kunto on noussut ja kaikki on sillain mukavaa, jaksaa paremmin. Ja mitä odotuksia sulla huomiselle vielä? Odotuksista en tiedä, siis vedetään vaan pari hyvin ja koitetaan päästä vielä vertailuissa näyttämään kuntoon, niin siinähän se sitten. Sen näkee huomenna. Joo, ei muuta kuin paljon tsemppiä huomiselle. Kiitoksia.